metallista artistista tämmönen aarteen etsintä. Mä oon tullut, että tuolla ulkona on aare. Mennäänkö sä katsomassa sitä? Toivottavasti ei mene kiinni, koska se menee lukkoon. Ja tossa on X tossa maassa, niin kuin näkyy lumikasassa. Ja siellä pitäisi olla meidän aare. Tervetään kaivamaan. Ei löydy mitään tupakantusta. Ja hyi hyi hyi. Ja mitä sieltä löytyy? Mitä sieltä löytyy? Sieltä löytyy olutta. Ai että. Kuohahtaa ja maistetaan. 5/5.